Muurametalojen muuttovalmis-konsepti on nopea ja vaivaton tapa toteuttaa oma koti. Talo saa alkunsa Torniossa sisätiloissa. No, rakennuttajan ei tarvitse tehdä oikeastaan mitään muuta kuin ostaa tontti ja ajaa sinne sorapatia ja me jatketaan sitä sitten eteenpäin. Rakentaminen alkaa tästä. Tämän mittatarkan kertapuupalkistopohjan päälle tehtaalla alkaa nousta talo. Pohja eristetään huolellisesti ja osa LVI-asennuksista tehdään valmiiksi. Samaan aikaan viereisellä linjalla on valmistunut seinäelementti. Seinien asentamisen jälkeen alkaa talon sisäpuolen rakentaminen. Väliseinät rakennetaan ja maalataan, kosteat tilat valmistellaan ja sähkömies tekee asennukset. Kaiken kaikkiaan noin puolet talon rakentamiseen käytetyistä työtunneista tehdään täällä Tornion tehtaalla sisätiloissa säältä suojassa. Lopuksi talo lastataan rekan kyytiin. Kaikki tyhjä tila talon sisällä hyödynnetään kuljetuksessa. Kipsilevyt ja villapaalit kulkevat kätevästi talon mukana. Talo kuljetetaan tontille rekan kyydissä useammassa osassa moduuleina, huolellisesti suojattuna. Yksi kerrallaan talon osat asetetaan nosturin avulla tarkasti perustusten päälle. Talo nousee harjakorkeuteen muutamassa tunnissa. Joo, meidän asunnothan on arkkitehdin suunnittelemia ja ne on pohjaltaan hyvin toimivia. Ne on ajateltu niin, että siellä jos on vaikka 4 makuuhuonetta tai 3 makuuhuonetta, niin siellä kaikki tilat on mitoitettu tämän tarpeen mukaan. Esimerkiksi kodinhoitohuone tai WC-lukumäärä on sen mukaan. Ja pohjasuunnittelussa on ajateltu aina niin, että siellä ei ole turhia käytäviä, vaan nämä neliöt antaa niin kuin enemmän.